Haluatko ultimaattisen lip plump-efektin? Sun tulee testata, miten Buxom vie lip flipin täysin uudelle tasolle. Keskittyen kuitenkin huultenhoitoon ja näkyviin tuloksiin 3 yksinkertaisessa vaiheessa: Refine, Define and Shine. Vaihe 1. Refine. Aloita Powerful Lip Scrubilla kuorivalla huulivoiteella puikkomuodossa, joka on superhelppo käyttää. Sen jälkeen anna huulillesi kosteusboosti Powerful Plump plus Repair Lip Butterilla. Tämä kombo luo sileän kosteutetun pohjan. Vaihe 2. Define. Käytä Powerline Plumping Lip Lineria kermaista todella tarkkaa rajauskynää. Seuraa luonnollista huulikontuuriasi sivuilla ja ylärajaa vain amorinkaaresta ja alahuulen keskeltä. Ja voilà, huulet on rajattu ilman ylimääräistä liioittelua. Vaihe 3. Shine. Levitä Full on Plumping huulikiiltoa tässä sävyssä Dolly. Se sulauttaa kaiken kauniisti yhteen ja antaa sinulle mehevän lip flipin ilman, että se näyttää ylirajatulta. Viimeistele Plump Shot Lip Serumilla. Voit käyttää sitä yksinään plumperina huulikiillon päällä tai sekoitettuna suosikkihuulikiiltosi kanssa saadaksesi vieläkin pulleamman efektin. Itse taputtelen vähän lisätuotetta amorinkaaren ja alahuulen keskelle maksimaalista pulleutta hakien. Uskomatonta kiiltoa ja pulleutta.